katsotaan nyt tätä Instagramin menoa. Minähän tein täältä yhden videon viikko pari sitten. Mutta se oli enemmän niin kuin tuolta pohjoisesta tänne etelään päin. Ja sitten jäi käymättä se maailman pienin kahvila, ravintola ja rautatieasema ja Olvin tehdas. Onhan täällä paljon nähtävyyksiä Iisalmessa, esimerkiksi se Panimo-museo, joka on äsken oli viitta, että 4 kilometriä oikealla, mutta katsellaan nyt ainakin, jos on saavuttaa sinne rautatieasemalle ja sitten käytä siinä maailman pienimmän kahvilaravintolan ainakin pihassa. Ja sitten siitä minun mielestä, mitä neuvoja sain kommenteissa, niin siitä mentäisi myös sinne Olvin tehtaalle. Ja sitten samalla ajetaan se, oliko se Pohjolan katu nimeltään, mikä menee läpi Iisalmen, mikä ennen oli vallan virallinen pohjoiseen menevää tie, kaupungin halki. Nythän tuo uusi ohitustie on arviolta ehkä noin 20 vuotta sitten valmistunut, että ei nykyään tarvi enää tästä kaupungin halki mennä, jos ei muuten halua käydä kahtomassa. Kaunis yläsavolainen pieni kaupunki on Iisalmi. Kirkot silmään, niin täälläkin tuo uusi kirkko on keskellä kaupunkia korkealla mäellä ja sen valkoinen torni näkyy tuossa keskellä suoraan edessä. Vasemmalle Panimo-museo, eli se on siellä päin, missä Olvin tehdas on. Mutta mennäänpäs ensin tästä vähän matkaa. Tuossakin on esimerkiksi komea vanha rakennus oikealla. Tästäkin päästään varmaan tuonne rautatieasemalle. Käydään ensin siellä rautatieasemalla ja
Heti ajetti harha. On niin muuttunut. Tietysti kun liikenne on lisääntynyt, niin liikennejärjestelyjäkin pitänyt muuttaa. Nyt on suoraan edessä rautatieasema, joka on valmistunut, yllätys, 1902, niin kuin useimmat nämä pohjoisen rata valmistui silloin 1900-luvun alussa. Eli tämä Iisalmen rautatieaseman on suunnitellut Bruno Granholm. Ja tosiaan 1902 on valmistunut, niin ensimmäinen laajennus on pitänyt tehdä jo 1904. On niin paljon lisääntynyt rautateiden käyttö, junamatkustus. Ja sitten seuraavan kerran on laajennettu 1930. Ja sitten ei ole ainakaan minun tietojen mukaan laajennuksia tapahtunut, eikä ole sitten tarvinnut, että silloin on laajennettu sitten siihen mittaansa, mikä on riittänyt. Siinä oli rautatieasema. Remonttia on täälläkin ja joka kylällä on aina. Onkohan täälläkin jotakin kaapelointi tai viemäröinti tai molempia. Täälläkin minun silmää oikein hivelee nyt tämä vanha rakennustyyli, niin täälläkin Iisalmessa on just niin kuin sekaisin uutta ja vanhaa. Mieluummin minä Iisalmen pyörähuolto oli vasemmalla, sekin on katoavaa kansanperinnettä, mutta täältä semmonen löytyy. Nyt jos olisi polkupyörä mukana, niin olisi voinut viedä huoltoon. Lähtöä harjoitellaan. Jos kamera pysyy paikallaan, niin hyvin meni tähän vasta. Punaiseen aaltoon jouduttiin. Mutta tässä voi samalla teidän kun ei tarvi ajaa, niin ihailkaa tätä kaunista savolaisen pienen kaupungin miljöötä. Kyllä sitä silloin tuli 80-luvulla kodinhoitajakoulu aikaan, niin meillä oli niitä harjoittelupaikkoja. Täällä oli vanhainkotiharjoittelu, paitsi minä tein Kiuruvedellä. Kiuruvedellä oikein Korvessa oli, en muista enää kylän nimeä, missä oli varmaan 10-15 kilometriä Kiuruvedeltä. Oli se vanhainkoti, missä minä tein vanhainkotiharjoittelun. Ja sitten niin kuin esimerkiksi Lapinlahdella oli sellainen perheharjoittelu, kuului siihen kodinhoitajakouluun siihen aikaan. Joo, kyllä tämä Pohjolan katu on oikein. Minä muistin tämän. Oikealla on linja-autoasema ja nyt jos ei ihan pieleen mene, niin tästä oikealle mentä sinne
varmaan meni pieleen, mutta käymään tuolla kääntymässä. Torikulma. Vielä olisi pitänyt mennä vissiin tuonne sillan tuolle puolelle. Mutta ei siinä mitään, myöhään tätä. Kääntyvät etupyörät on vakiovarusteena, niin sen verran uudempaa sortimenttia on tämä auto, niin päästään kyllä näppärästi tästä ympäri sitten. Näistetään jalankulkijat ja pyöräilijät. Ja sitten palas vihreät, jos mentäisi tuonne reippaasti tästä. Kioski, mutta ei se tuo oo se, eihän tuo oo edes kovin pienikään. Sehän oli Kuoppi savolaisittain. Ja aika Kuoppi se on, jos ei oo kokonaispinta-ala 8 neliöä ja oliko se 3,6 neliöä se asiakaspuoli. Kaksi asiakaspaikkaa. Ja se on tosiaan Guinnessin ennätysten kirjassa joskus 90-luvulla saanut tittelin maailman pienin kahvilaravintola. Odota valojen vaihtumista. Missä tuolla on tuo etäpylväs? Siinä. Niin kuin olettaa sopisi, että ihan reilusti, että Olvi Oy. Ja sitten olisi hyvä, kun olisi siitäkin maailman pienimmästä kahvilasta. Niin. Ja vähän niin kuin etäopasteita. Voihan niitä olla täällä, mutta ei tässä oikein. Täällähän me käytiin silloin viimeksi. Ei se tuota täällä ollut. Kyllä se varmaan oli. En nyt käypäs kotiseutumuseon pihassa kääntymässä. En nyt pistä navigaattoria. Tuo on jännä, kun tuo kirkon torni, onko maamerkki, näkyy niin kuin vähän melkeinpä joka puolelta. Semmalla kotiseutumuseo. Tuulimyllyjä ja vanhoja hirsisiä rakennuksia. Tähtiluki tuon, onko se niinku taloyhtiön nimi? Virran tähti, Virran rannalla. Hienoja, varmasti arvokkaita asuntoja. Ja lisää rakennetaan, siinäkin oli kotiseutumuseon naapuri. Niin tässä on tämä kotiseutumuseon portti. Siellä on ihan niinku sen näköistäkin, että se on kotiseutumuseo. Pisteaitaa, oliko se nimeltään tuo vai risuaitaa vai molempia. Avoinna
15.8. asti on ollut sitten on seuraavan kerran auki kesäaikaan auki. Niinhän se on, eihän niissä ole lämmityksiä. Suoraan tai tuossa oikealla tuo valkoinen iso rakennus on Vetrea, eli se on ainakin tämmöisiä sotainvalidien kuntoutuslaitos. Taisi olla ennen vanhaan nimeltä veljeskoti, mutta sitä minun mielestä se ei silloin ei ollut tässä Iisalmen veljeskoti. Ja sitten onko täällä Vetrealla yksiköitä Iisalmessa muuallakin kuin vaan tuossa, niin sitähän minä en kyllä nyt sitten osaa sanoa. Mutta siinä nyt oli ainakin yksi. Sen verran vaivaa tää. No täältä löytyy kyllä Olvin tehdas ainakin, mutta sitten Panimo museologi tuossa ja on vissiin tässä ihan lähellä, mutta kyllä minun jää vaivaamaan se maailman pienin kahvilaravintola, jos tota se nyt ei satu silmään. Se saattoi jäädä ja tuohon Vetreasta höpöttäessä niin jo vähän tuota tuonemmas. Käydäänpäs nyt Panimo-museon. Eli nyt osoitteena oli satama. Mistä kääntyilin tänne risteyksistä. Tuolla on muuten, tuolla vastarannalla on tuo kuoppi. Ainakin noin ulkomuodosta päätellen. Mutta käydään nyt tuossa satamassa. Täällä on oluthalli. Eli tuota, viittais nimestä huolimatta, niin saattaisi liittyä tätä urheiluunkin. Mutta ei, kyllä tää on varmaan joku ihan ravintola. Sen pikku maailman pienimmän ravintolan vieressähän piti olla isoveljeksi nimitetty. Niin onko se tämä sitten se isoveli, tämä oluthalli? Tässä on Iisalmen satama joka tapauksessa. Tuo on ihan kota, tuo ei ole mikään maailman pienin ravintola, tuo punainen. Mutta ainakin sitten löydettiin. Oluttupa ja mitäs muuta myö löydettiin? Pelätinä Velonikaa, niin johon hilvetti läähätä. Se kun vauhti kun hiljenee, niin koira ruppee läähättä. Se tykkää vauhdin hurmasta. Niin. Tuonne ei vaan, joo, portit on kiinni. Ei tietenkään saa ajaa, mutta pyöritäänpäs tässä nyt keneellekki. Niin, keneellekki olisi kaiutin valmistaja tehdas, mikä täältä Iisalmasta löytyy, toinen suurtyönantaja. Tässä kun ajetaan, niin koko ajan oikealla on tätä Olvin tehdasrakennuksia. Tämä Olvi Oy on perustettu 1878 vuonna ja sillä on tytäryhtiöitä Virossa, Latviassa, Liettuassa ja Valko-Venäjällä. Tietenkin alun perin ei ollut Olvi Oy, mutta sitten tunnettuja tuotemerkkejä, mitä täällä valmistetaan, niin on Olvi Olut, Sandels, Allekok, Fitzin siiderit, Servood, taitaa olla kans siideriä,
Kanesin sooda, en tunne sitä. Sitten nämä tehojuomat. Olvi-vissyt ja semmoinen kuin kevyt olo. Olvi Oyj-konttori ja Kenelekki olisi siellä. Nyt kun käännytään, niin näkyy paremmin noita oluttehdosrakennuksia. Valkoinen iso rakennus heti siinä ja punatiivisiä pienempiä. Vaan löytyhän se Olvin tehas. Sitten tää Olvi teki 2012 vuonna peliyhtiö Rovion kanssa niin yhteistyösopimuksen ja silloin tuli sitä Angry Birds -olutta. Se oli ihan hyvää, muistan minä Tölkeissä ainakin oli sitä ja se oli hyvää kyllä, mutta ei ole nyt, en ole nähnyt minä pitkiin aikoihin. Se oli varmaan semmoinen, olisiko ollut kesähitti tuote. No 2016 vuoden tilastotietoa, niin Olvi Oyj on valmistanut 609,4 miljoonaa litraa tuotteita. Liikevaihto on ollut 321,5 miljoonaa ja liikevoitto on ollut 40,4 miljoonaa. Ja tämä koko konserni työllistää yhteensä niin 1859 henkeä, että siitä ei ole tarkkaa tietoa mulla nyt, että kuinka paljon täällä Iisalmessa on työntekijöitä, mutta varmasti on suurin työnantaja Iisalmessa. Lyneburgin puisto. Lyneburgin puisto, siis joku voi sitten kommenteissa paikallinen kertoa mikä se on, mutta ajetaan vielä niin kuin, nyt kun tänne asti on tultu, niin suoraan tätä Olvin tehdasta ja Olvin Iisalmen tehdasta ja pääsisän käyntiä kohti, niin näkyy tämä koko komeus. Minä jollain videolla mainihinkin, niin tein joihinkin opintoihin liittyen, semmoisen yritysopintoihin liittyen, niin tein tästä Olvi Oyj:stä niin sellaisen yritysesittelyn. Liikennepuisto oli siinä, missä käännyttiin ja käännyttään tuohon poliisiauton eteen, niin on turvallista mennä. Mennään poliisi saattuessa, paitsi että se saattue tulee takana päin. Nykyisinhän tämän Olvin tehtaan omistaa Olvi-säätiö 53%. Ja sitten tuota Olvi Group ja Olvi Oyj on ne. Eli se on. En nyt hirveästi tiedä tästä yritysmaailmasta, että onko se niin kuin säätiö ja yhtiöpohjainen on omistussuhde. Voi olla, että sanoin ihan pieleen, mutta pahoitteluni siitä. Pitääkinpäs nyt silmät ainakin auki, jos ei korvia, niin nyt suoraan eessä on minun mielestä se maailman pienin kahvilaravintola.
siltikin ei, vitsi, ei ole. Kun ei ole mitään kylttejä. Kahtomaan tuohon pihalle. Oota Veronika, siinä oota. Sitten mennään koljon virtaan pyssiin. Mutta nyt ollaan tässä Iisalmen sataman rannalla. Ja kyllä se tämä on. Smallest restaurant in the world. Siellä on baaritiski, kahden hengen pöytä, WC, televisio ja varustettu A-oikeuksin. Sitten tämän lähteen mukaan vieressä on isoveli olutmestari. Tuohan oli ollut halli tuolla puolella, että jos ei ollutkaan se isoveli, vaan isoveli löytyy ilmeisesti täältä. Katsotaan tätä kuoppia. Se on siis, kuoppi on savoa ja suomeksi se on kaappi. Mutta se on kuoppi, on kuoppi. Joo, tää on olutmestari kahvilaravintola. Kaunis on ilma. Tuulinen, mutta kuiva keli. Ja ei muuta kuin kirkon torni töröttää siellä. On nätillä paikalla tässä yksityisasuntojakin. Siellä on vastarannalla olvitehdas. Kesällä suosittu paikka. Hyvät terassit ja vähän läheltä ei saa niin näyttävää kuvaa. Kauempaa näytti niin taas yksi niitä vanhan ajan nättiä rakennuksia. Onko siellä Sventuva patsas tuossa joku veistos tuossa? Näytti, että on kypäräpäinen. Kyllä. Mutta minä varmaan olen nyt näyttänyt Iisalmesta sitä, mitä minä halusin ja mikä minua kiinnosti. Niin toivottavasti tykkäsitte. Jatkamme matkaa.